Mä kuvaan nyt mun kännykällä, niin toivottavasti te kuulette. Mulla on tässä mikki. Mutta mä oon Liisan kanssa lenkillä. Mä yritin kuvata vähän paremmassa paikassa, mutta sit kaksi miestä tuli istua ihan siihen viereen, niin en mä kehdannut. Mut mä halusin kerrata koirasanastoa Liisan kanssa, että... No Liisa on nyt tässä. Tule Liisa tähän! Pieni hännänpää näkyy. Kato, Liisa! Kato! Siinä Liisa on, joo. Tässä on Nami. Liisa syö Namin. Eikö se ole herkullinen? Nam, varovasti. Tässä on tää. Joo. Otetaan tälleen. Joo, tossa on Liisa. Iloinen Liisa. Tää on ehkä vähän vaikeeta kuvata. Beaglet ei yleensä tykkää olla paikallaan kovin pitkään. Mutta Liisa on tässä. Sano moi Liisa. Liisa on koira. Ja tää on hihna. Flexihihna. Eli flexihihna menee sisään. Oho. Sisään ja ulos. Mutta muuten tämmösiä voi kutsua hihnaksi. Hihna. Sitten Liisalla on kaulapanta. Liisa, tuu näyttää sun kaulapanta. Tule tänne. Tule. Hieno Nami. Eli Liisa istuu. Liisa. Tassu. Hyvä. Maahan. Hyvä. Eli tää on kaulapanta. Eli kaula. Hei, tuu tänne. Kaulapanta. Vaaleanpunainen kaulapanta. Kaula on neck. Panta is a collar. Neck collar, kaulapanta. Kieli läähättää. Oho. Nää on valjaat. Valjaat. Eli kaulapanta. Ja valjaat on harness. Ja sitten tämä on hihna. Ja Liisa on kolmivärinen, niin kuin beaglet yleensä ovat. Eli kolmivärinen, three colors, musta, ruskea ja valkoinen. Kolmivärinen. Tämä on tassu. Tassu. Häntä. Ja sitten jos koira tulee kipeäksi, niiden pitää käydä eläinlääkärillä. Eli eläinlääkäri. Animal doctor is a vet. Eläinlääkäri. Just like lääkäri is a normal doctor, eläinlääkäri, vet. Täällä on tänään tosi hieno ilma, mutta Liisa ei jaksa pysyä paikoillaan, niin kuin beaglet yleensä ei jaksa. Tuolla se nuuhkii maata. Liisa kävelee tuolla mun takana. Liisa nyt vetää hihnaa. Kato, tuolla se vetää. Jos koira vetää hihnassa, se pull the leash, että beaglet on hyviä siinäkin. Beaglet on myös hyviä löytää sukkia puskasta. Se on toinen juttu. Liisan karvat putoo, mutta joidenkin koirien karvat ei putoo, niin ne pitää trimmata. Trimmata. Eli villakoirat esimerkiksi pitää trimmata, mutta beaglejä ei tarvitse trimmata, koska niiden turkki, tai siis ne karvat lähtee ihan itsestään pois kaikkialle. Eli toinen sana on koiran karva. Dog fur, koiran karva. Turkki is more in general like coat, fur coat, turkki. But then koiran karva is dog hair specifically. So, jos sulla on beagle, niin ihan varmasti on paljon koiran karvaa vaatteissa. Suomessa on myös laki, että koirat pitää mikrosiruttaa. Eli mikrosiru on microchip, että ne laitetaan siihen kaulaan, ei kun niskan taakse, semmoinen pieni riisinjyvän kokoinen mikrosiru. Että kaikki koirat Suomessa on mikrosirutettu. Niin sitten siinä mikrosirussa on omistajan tiedot, että jos koira katoo tai joku ehkä varastaa sen, niin sitten sen alkuperäinen omistaja löytyy sitten sitä kautta. Sitten jos koira käy vessassa ja se pitää poimia, niin se kassi on nimeltä kakkapussi. Kakkapussi. Ja sitten se aitaus, jonne pystyy mennä, semmoinen aidattu alue, jossa on
muita koiria ja koirat voi leikkiä yhdessä, niin sen nimi on koirapuisto, dog park. Eli koirapuisto. Isot koirat ja pienet koirat voi leikkiä koirapuistossa, mutta yleensä niillä on omat alueet. Isot koirat omassa puistossa ja pienet koirat omassa koirapuistossa. Ja Liisa nyt taas odottaa mua. Hei, miksi me jäätiin tähän? Miksi me pysähdettiin? Eikö me kävellä lisää? Joo, eli ollaan Liisan kanssa kävelyllä. Kävelyllä. Koiran kanssa mennään kävelylle. Mä muistan, Sydney aina halusi mennä 5 kertaa päivässä kävelylle. Et Sydney oli tosi aktiivinen ja tykkäs kävelyistä tosi paljon. Liisa sanoo moi moi! Moi moi! Nähdään ensi videossa! Moikka! Hyvä! Tule tänne! Hyvä!